niin, ja sitten ollaan ihan oikein rannalla. Tuolla kaukana, missä näkyy tuollainen keskellä tuollainen valkoinen piste, siellä on kalasatama. Ja sitten Pattaja on käsittääkseni tuossa toisella puolella. Ja tuonne toiseen suuntaan tulee sitten Huahin. Tää on niinku tuota, missä me ollaan, niin pohjoispuolen Chaami. Mutta se täytyy sanoa taas, että ei oo väkiä. Lauantain päivä ja tää on yleensä ollut niinku melkein täynnä, mutta ei väillä oo varmaan rahaa enää lähtiä tänne. Tuolit on melkein tyhjinä ja en tiedä sitten tuolla sen ökyhotellin Matt Havalaun edes, onko siellä porukkaa. Siellä saa sitten kyllä vuokrata ihan oikein kunnon rantatuolia. Nämä on vähän hankalia. Nämä on hankalia istua ja hankalia syödä ja kaikin puolin. Mä ymmärrän. Näissä pystyy kyllä jollakin lailla retkuttamaan, mutta ei oikein mitään muuta tekemään. Mutta mä lähden nyt katsomaan sinne sitä polkumasiinaa ja menen tuota aurinkoisempaa puolta. Siinä on jotakin myyntivaunuja, että jos siitä sattuu jotakin teepaitaa tai vastaavaa löytymään.